Naiset. Täällä Suomessa on uusi, uhkaava, järkyttävä päihde, joka on vanha päihde, jota on yritetty Suomesta hävittää jo aikaa, joka on lakikin meinattu. Se ei ole viina, se ei ole tupakka, eikä se ole kannabis eikä heroiini, vaan tämä päihde on koettu niin uhkaavaksi Suomen kansalaisille, että sitä nämä laivoiltakin saa. Tämä on hirvittävä myrkky. Katsokaa tätä, katsokaa tätä. Lakupiippu, kielletty hedelmä. Katsokaa, kielletty hedelmä. Oi mikä aine. Lakupiippu, lakupiippu, katsokaa mikä myrkyllinen. Oho, tämmöinen kielletty hedelmä, huhhuh. Katsokaa, tämä ystäväni kuvaa tämän hetki, kun minä nautin tätä kauheata tuohon, katsokaa. Nämä aromit, sekoittaa mun pääni. Katsokaa.